kutkuttaako? Kaipaatko helpotusta arjen raadantaan? Tervetuloa Kyrsyään. Meillä luonto ja lähimmäinen onpi lähellä. Oot sä vittu tosissas? Sun tarvi lähteä mihinkään kyrpiälle, vaikka sun parisuhdeakin vinaa. Mutta työt kestää vaan kesä ja sitten tuun takaisin. Mitkä työt? No siis siellä on tekstiiliteollisuudessa työvoimapula. Jotain perinteisempää mun pomo perehdyttää mut siihen paremmin. Sori nyt, mut mun mielestä on ihan sairasta. Onpi saatu perheenä asua, jokainen omalla paikallaan. Mitä ei osata, sitä ei tarvita. Kiitosta. Mut suurin osa ihmisistä ei tee sitä työtä, mitä rakastaa. Täällä tekeepi kaikki. Kiitosta. Onpi saatu antimet elämään läheltä. Kiitosta. Joilla kylää me varjellaan. Kiitosta. Ne, joilla elämää jatketaan. Kiitosta. Olla 3 kuukautta ihan rauhassa. Et kerro Jannelle, et kerro mutsille, et kerro kenellekään. Joko? Joo, lupaan. Ja matkaliput. Jos sulkeepi suojiin, sä hyvät.